Hybridiakatemian toiminta-ajatus on se, että tehdään asioita yhdessä tiivistettynä ja siinä tuodaan suomalaisen urheilun osaaminen, tietotaito sekä resurssit tehokkaasti yhteen. Siinä on kolmikantasopimus, jossa on mukana seura, joka omistaa käytännössä sen akatemian, pelaajat, sen toiminnan. Sitten siinä on tukiorganisaatiot ympärillä, urheiluakatemia sekä sitten palloliitto. Ja kaikki toteuttavat yhteistä toimintafilosofiaa ja jakavat resursseja sen akatemian toiminnan hyväksi. Hybridiakatemian tavoitteet on luoda meidän pelaajille seuraympäristöissä kansainvälisen tason arki kokonaisvaltaisesti niin, että siihen yhdistyy laadukas jalkapalloharjoittelu, opiskelu ja sitten myöskin muu elämä, että pelaaja voi hyvin. Urheiluakatemialla on tärkeä rooli. Urheiluakatemiat on osaamiskeskuksia, jossa löytyy asiantuntijaosaamista, mutta myöskin ihan rakenteita siihen, että he pystyvät tukemaan meidän seurojen laadukasta arkea. Ja sitten urheiluakatemiat on siinä mielessä upeita paikkoja, että he saa työskennellä monen eri lajin kanssa ja he pystyvät tuomaan eri lajeista parhaita käytäntöjä toisten lajien prosesseihin myös ja siinä mielessä niin kaikkien lajien yhdistäjiä ja valmennusosaamisen kehittäjiä. Kattokaa nyt ympärillänne, kattokaa millainen jalkapallopyhättö tänne on noussut, se on upea juttu, mutta se ei ole se pääpointti, miksi me ollaan alun perin tuotu tänne Hybridiakatemia. Me ollaan tunnistettu arvioinnissa, laatuseura-arvioinnissa Palloliittona, että missä on sellaiset seurat Suomessa, jolla on laadukkaat rakenteet, laadukas toiminta, pelaajapolku ihan sinne huipulle asti ja sitä kautta Ilves on noussut lännen alueen semmoiseksi keskukseksi. Myös Olympiakomitea on tunnistanut, että akatemiassa on laadukasta toimintaa ja tämä on tärkeä keskus eri lajien urheilijoille lännen alueella. Psyykkisen valmentajan näkökulmasta parasta tässä moniammatillisessa työskentelyssä on nimenomaan se, että on täällä arjessa fyysisesti läsnä ja sitten pystyy matalalla kynnyksellä vaikuttamaan ja reagoimaan erilaisiin asioihin, esimerkiksi tunteiden osalta. Jos treenien aikana huomaa, että ilmenee paljon semmoista turhautumista esimerkiksi yksilötasolla tai joukkuetasolla, niin sitten voidaan heti ottaa siitä kiinni ja miettiä yhdessä niitä ratkaisukeinoja ja sitten jatkoa varten niihin asioihin. Ensinnäkin, että pitää koko ajan niin kun käydä läpi sitä, mitä on tehty, että mitä voidaan tehdä paremmin, että kun resurssit on tietyn tyyppiset. Että se on niin kun se, että mihin pistetään niitä paukkuja, mitä on kuitenkin sit rajallisesti käytössä. Ja siihen tarvii kaikkien niin kun mielipidettä ja sitä yhteistä aikaa oikeastaan, niin sitä pitää olla niin kuin riittävästi. Että kaikki ei voi olla sitä vaan sitä joukkueen kanssa toimimista, vaan se pitää myöskin sen tiimin ja yhteistyö tässä tapauksessa Varallan kanssa niin sitä aikaa käydä niiden ihmisten kanssa läpi, että mitä on tehty ja mitä kannattaa tehdä ja kuunnella. Ja sitten se, mikä on mun mielestä mikä on ensiarvoisen tärkeää, että ne ihmiset on täällä Tammelassa esimerkiksi täällä harjoituksissa paikalla. Tässä meidän tapauksessa on hyvinkin lähellä sitä, mikä on loistavaa ja mahtavaa, mutta että se tutustuminen ja sitten se, että millaisia ne ihmiset on, ketä tekee, niin se on mun mielestä tärkeä. Ja meillä on mun mielestä hyvät ihmiset näissä rooleissa myöskin, että asiantuntijoita joo, mutta myöskin hyviä ihmisiä. So I think we are in a good point already that we know each other, and the way we all together see this project is that it's not like a puzzle where everyone comes and bring different stuff and they are not connected. So we know what we want to do in Ilves KAKS, what we want to get from the players, where we want to help them to arrive. So all together on this same goal we are bringing different things. So very happy the way that Anna, Henna, Betty, the rest of the members of the Varala cooperation. So yes, I think that we are doing a good team and trying our best to help the youngsters to develop.